No niin, Lauri, tähän tultiin juttelemaan kansainvälistymisestä ja kansainvälisestä liiketoiminnasta. Ja musta se on niin kuin ollut mulle ainakin aina koko oikeastaan urani ja elämäni aikana se on keskeinen kantava teema. Ihan opinnoista lähtien niin kuin on oltu ja sitä kautta tänne Y4:llekin konsultiksi päädyttiin. Aloitin siitä, että mietin, miten niin kuin kansainvälistä liiketoimintaa tehdään niin kuin teollisessa kontekstissa ja miten tehdään kansainvälisiä tuotantoketjuja ja kauppiksen kautta sitten sinne päädyin näitä ongelmia ratkomaan ja muutaman mutkan kautta sitten myöskin oikeikseen ja sitten mietittiin kansainvälistä oikeutta ja millä tavalla säännöt toimii eri maissa ja miten se vaikuttaa kaikkeen liiketoimintaan ja parikymmentä vuotta tehneenä ja täällä ollaan tätä on tässä sitten tehty, niin mites Lauri, säkin oot kansainvälisen liiketoiminnan osaaja, niin mikä se olikaan se sun juttu? No sanotaan sillä että ihan pienestä pojasta asti mua on kiinnostanut jollain tavalla kansainvälinen matkustelu, niin se oikeastaan johti mut aika moneen eri paikkaan tuossa urani aikana ja opiskelujen kannalta, että olen päässyt näkemään monia erilaisia kulttuureja ja tykännyt aina jotenkin siitä, että kun on mennyt uuteen mestaan asuu vaikka hetkeksi, että millä tavalla siellä tehdään niin kuin vaikka liiketoimintaa ja millä tavalla siellä edetään. Eli ymmärtää sitten sitä oikeastaan uutta asuinympäristöä ja sen sellaisia niin kuin uniikkeja piirteitä. Niin se on ollut oikeastaan mulla sellainen kantava voima, että miksi mä oon tullut tähän niin kuin tilanteeseen asti ja tähän pisteeseen. Eli Y4:llä paljon tehdään kansainvälistymisprokkiksi ja muita, niin se on ollut siellä taustalla mulla toi aina semmoinen ehkä uteliaisuus uusiin kulttuureihin. Joo, kyllä mulla on tässä itse asiassa sieltä vaan miettinyt, että miksi niin kuin yritykset ylipäätään kansainvälisesti. Niin mun ensimmäinen niin lähestyminen totta kai oli tämmöinen hyvin semmoinen vanha savupiipputeollinen, että meillä on tuotantoketju ja me pitää tehdä tuotantoa siellä sun täällä, jotta me ollaan lähellä asiakkaita ja pystytään saamaan sitä kustannuksia. Mutta onhan siinä niin kuin muitakin näkökulmia, että ensinnäkin Suomen markkinat on varsin pienet ja äkkiä, me ollaan niin kuin saatu Suomessa niin kuin markkinat kiinni ja saturoitumaan, niin pitäisi nyt jostakin kasvua sitten löytää ja sitten mikä on muu tapa onkaan parempi kuin lähteä viemään jo testattua tuotetta niin ulkomaille. Ja tämä on mun mielestä ollut siis oikeastaan niin kuin täällä Y4:llä etenkin niin se keskeinen juttu ja musta todella kiinnostavaa. Joo, siis se just, että kun me nähdään, että meillä on jo tietyn näköistä asiakaskuntaa jo tarpeeksi Suomessa, niin se antaa helposti sen indikaation, että hei, meillä on ostavia asiakkaita Suomessa, olisiko meillä jossain muilla markkinoilla samantyylisiä asiakkaita, joita voitaisiin lähteä lähestyä meidän tuotteilla ja palveluilla, kun ne myy tällä hetkellä, kun häkää Suomessa. Kyllä, mutta sitten on vielä niin on olemassa sellainen joukko yrityksiä, jotka niin tavallaan jo sen oman tuotteensa tai palvelunsa niin luonteen vuoksi, niin ne on saman tien kansainvälisillä markkinoilla. Ja se on niin oma tapansa ja oma niin kuin juttunsa kohta löytää siitä tavalla niin kuin miettiä ehkä tämmöisen niin ostohubien kautta sitä asiaa, että niin kuin missä on niin kuin ne asiakasmarkkinat ja tavallaan kun se tuotteille ei välttämättä Suomessa ole markkinat ollenkaan. Huolimatta Suomessa voi löytyä erityisosaamista ja erikoistuotteita, joita niin kuin koko maailma janoaa, niin niitä on myös kiva lähteä viemään ulkomaille. On monia sellaisia hyviä innovaatioita on tullut Suomesta kanssa, että loppujen lopuksi sitä asiakaskuntaa ei ollut alun perin Suomessa, vaan se on jossain ihan muualla ollut ja tämä voi tulla monta kertaa sitä teknistä taustaosaamisesta ja ymmärryksestä, kun ollaan vaikka oltu sitten kansainvälisellä firmalla Suomessa töissä ja päästy ehkä sitten sitä kautta sitten tutustumaan näihin hommiin. Että tämmöistäkin pioneeritoimintaa voi olla, niin se on hyvä pitää aina mielessä, että aina ei asiakaskuntaa löydy Suomen markkinoille. Joo, ei. Se on tietysti klassinen tapahan tietysti viedä markkinoille jo testattua tuotetta, niin kuin tavallaan vanha tuote uusille markkinoille. Sehän on innovaation määritelmässä sekin, että ei se tarvitse aina olla uusi tuote varsinaisesti, mutta kun tuotteesta puhutaan, niin jotta se sopii sen markkinalle, se täytyy tietysti ottaa huomioon, että mikä on ne markkinoilla toimivat säännöt. Ja tämä nyt sitten tietysti niin kuin mun töissä näkyy aika paljon, että me pohditaan sitä, että ensinnäkin, että onko se tuote ylipäätään niin siis kansainvälisten standardien mukainen, tai kyseinen kohdemarkkinan standardien mukainen, täyttääkö se niin olemassa olevat kriteeristöt tai asiakkaiden niin kuin markkinan olevat vaatimukset, ja niitä niin joutuu joskus vähän katsomaankin. Ne voi poiketa aika paljonkin Suomesta ja suomalaisesta kulttuurista, mitä niitä asioita tehdään. Mutta se yleensä se aika nopeasti pystyy niitä asioita selvittämään ihan tietokannoista ja muista, mitä katsoo säännöstöjä ja muita, niin että millä tavalla saadaan se tuote sitten yhteensopivaksi sinne markkinoille. Kyllä, ja tässä on ehkä kanssa se iso harppaus, mitä ollaan menty muutamia vuosien niin aikana niin eteenpäin, on just se, että
nämä tietokannat. Sanotaan, onhan meillä maksullisia tietokantoja, mutta sitten tämmöiset niin kuin ilmaiset tietokannat. Monet on käyttänyt Googlea vaikka tiettyihin hakuihin, ja jos sulla on paljon aikaa, niin sä voit hyödyntää sitä tietenkin omalla tavallaan siihen markkinan esitutkimukseen. Mutta sitten meillä on tullut tietenkin nämä tekoälyratkaisut ja muut, jotka on pystynyt jeesaamaan enemmän kuin Google. Mutta monta kertaa se on kuitenkin sellaista niin kuin aika resurssiraskasta monen yrittäjän päästä tekemään sitä markkinatutkimusta ja pohtii just sitä, että millä tavalla me lähdetään kansainvälistymään. Niin sen takia tässä on ollut tosi hyvä, että päästy monien hienojen asiakkaiden kanssa keskustelemaan just näistä asioista ja otettu vähän ehkä sitä taakkaa harteilta heille, että me hoidetaan sitten se asia heidän puolestaan. Mutta onhan tämä nyt mullistunut tämä maailma siinä niin kuin markkinakartoituksen äsken puolella. Se on sellainen asia, mikä niin joskus niin kuin huomannut, että kun tätä on kuitenkin parikymmentä vuotta tässä tehnyt, niin että on se, että osaa kysyä niitä oikeita kysymyksiä. Sehän on helposti on ne tuntemattomat monelle yritykselle se vaikein juttu, ja se että omasta kokemuksesta ja omasta koulutuksesta pystyy ammentamaan ne oikeat kysymykset sille, kun lähtee selvittämään niitä asioita, niin se on niin kuin se lähtökohta, joka niin kuin palvelee tosi paljon jo asiakkaita. Ja sieltä pystyy välttämään monia karikkoja, mitä niin kuin matkan varrella tulee. Että sehän, niin kuin sanottu, että kyllä maailmasta julkista materiaalia löytyy niin kuin loputtomasti, että ei se siitä ole kiinni, mutta miten sä löydät ne? Kyllä. Ja mikä on sulla relevanttia, niin siinä joskus on meistä vähän hyötyykin. On. Siis sinänsä se asia miettii juurikin tuolla tavalla, että puhutaan asiantuntijoista ja heidän kokemusta ja mitä voi tuoda, niin se, että meillä on ollut aika paljon asiakkaita tässä vuosien varrella, me ollaan nähty erilaisia toimialoja, erilaisia toimintatyyppejä, miten mennään markkinoille, etc. Mutta se just siinä, että pääsee itsekin jeesailemaan yrityksiä siinä kansainvälistymisessä, niin onhan se niin kuin nopeuttaa asioita huomattavasti. Ja sehän ollaan oikeastaan meidän asiakkailtakin kuultu, että niin kuin millä tavalla me ollaan kuitenkin heille hyötyä luotu tällä avulla, että me ollaan pystytty niin kuin jeesaa ja selkeyttämään, että mille markkinoille heidän kannattaa niin kuin mennä. Mutta joo. Hei, osaatko sä siitä vähän kertoa enemmän, Niklas, miten sä näet, että minkälaisia tämmöisiä isompia sudenkuoppia on esimerkiksi tämmöisissä niin kuin kansainvälistymisprojekteissa, niin minkälaisia sä oot törmännyt tässä uran varrella? No joo, siis saattaa tietysti niin kuin oma tonttini näkökulmasta, niin useinhan liittyy siihen, että jollain tavalla neuvottelut tai sopimusasiat menee niin kuin mönkään. Että lähdetään jollakin oletuksella, että asiat toimii tietyllä tavalla ja sitten neuvottelut meneekin eri tavalla ja sitten ei osatakaan varautua siihen ja loppujen lopuksi sopimuksen rakentaminen ei rakennakaan luottamusta, vaan epäluottamusta ja sitten törmätäänkin siihen, että sen takia sitten törmätään markkinassa, että ei pääsekään eteenpäin. Tämä on aika tyypillinen juttu ja se mennään niin tavallaan just niin vaan hyvin vahvasti tuote tai niin joku ajatus edellä, kun pitäisi oikeastaan pyrkiä siihen vuorovaikutukseen. Ja myöskin kun puhutaan ihan vaikka sopimuksistakin, niin se on kuitenkin lopputulema ja kuvaus asioista. Ja ne ensin pitää keskustella keskenään, että mitä se tehdään. Joo. Itse mä oon törmännyt monta kertaa semmoisen, että meillä on perusolettamus jostain tietystä markkinasta. Me katsotaan joku markkinan koko, että hei, siellähän nyt on kohdeasiakkaita todella paljon. Me halutaan vaan säännätä sinne. Ei tehdä semmoista niin kuin strategista suunnittelua sen taustalle, vaan oletetaan, että hei, siellä on paljon ostavia asiakkaita. Miksei me voida mennä sinne niin kuin täysillä. Niin tässä me ollaan monta kertaa törmätty siihen, että jos ei sulla ole valmiina asiakaskuntaa esimerkiksi siellä tietyllä markkinalla, on tosi vaikea tiettyihin markkinapaikkoihin pystyä penetroitumaan. Joten tämmöisiä asioita me ollaan vaikka taklattu meidän asiakkaiden kanssa on sillä, että me hankitaan niin kuin pilotointikumppaneita esimerkiksi sieltä tietyllä markkinalta ja saadaan siitä asiakasreferenssiä, jota voidaan pystyä sitten käyttämään hyväksi markkinoinnissa ja myynnissä ja viemään sitten sitä yrityksen toimintaa vähän ehkä niin kuin luotettavammalla skaalalla sitten sinne markkinalle. Mutta tämä on ehkä semmoinen niin kuin isoin juttu, mihin mä oon törmännyt, että tuolla on tietty markkina, mehän voidaan mennä sinne ja mennään yltiöpäisesti sinne ja huomataankin sitten, että siellä on aika monta muutakaan matkassa. Ei minkäännäköistä tämmöistä niin kuin riskien hallintaa ja riskiskenaarioiden luomista tehty ja huomataan, että ei se olekaan niin helppo homma. Niin se suunnitelmallisuus on monta kertaa, mikä sieltä niin kuin puuttuu taustalta.
Se on vähän kuin meistä pienemmässä huoneessa ja rupeaa pienellä lampulla sytyttelemään ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Vähän juurikin näin. Juuri näin, joo, kyllä. Että, siis, jos myyntikulut aina aliarvioidaan niin kuin kotimaassakin, niin kansainvälisesti ne on vielä suuremmat. Et siinä kun tekee sitä virheinvestointia ja lähtee myymään väärään suuntaan sitä tuotetta, niin se kun on todella kallis virhe, mikä voi tehdä. Kyllä sen takia, että kansainvälistyminen kannattaa tehdä niin kuin hyvän niin kuin tietotaidon ja osaamista hyödyntää, että se maksaa itsensä äkkiä takaisin se, että niin kuin on selvittänyt asiat, mitä tekee, millä tavalla tekee. Kyllä. Ja just se niin kuin oikeastaan se markkinapaikan tuntemus myös, jos puhutaan niin kuin kilpailukentästä, että vaikka siellä on paljon niin kuin kohdeasiakkaita, minkälainen se kilpailutilanne siellä on, ketkä on ne vahvat pelurit, minkälainen markkinaosuus sieltä on mahdollista saada, et cetera. Jos näitä kannattaa aina miettiä siinä vaiheessa, kun lähdetään katteleenkin sitä markkinapaikkaa. Mutta toinen asia, mikä itselle monta kertaa niin kun osuu silmään, on myös se, että kun ei ehkä ymmärretä tarpeeksi hyvin liiketoimintakulttuurisia asioita, mitä sillä kyseisellä markkinalla vallitsee, niin voi tulla aika iso yllätys yhtäkkiä suomalaisella yrityksellä, että eihän perkulle täällä tehdä samalla lailla bisnestä kuin Suomessa. Ja se saattaa vaikeuttaa sitten aika paljon myös sitten sen markkinan sisään. Niin, ulkomailla ei ole sitä kotimaisuusetua puolella. Ja se voidaan suhtautua hiemankin negatiivisesti, mutta onhan se kyllä totta, että tietysti suomalaisilla yrityksillä yleisesti ottaa aika hyvä maine ja Suomen pidetään innovatiivisena maana, josta tulee hyvää teknologiaa. Niin se puhuu välillä meidän puolesta toki hyvinkin vahvasti, mutta sen varaan ei voi laskea eikä sitä voi yliarvioida sen merkitystä, että se on aliarvioida sen merkitystä, että se on ennen kaikkea yksi tekijä monen joukossa, mikä vaikuttaa siihen, millä tavalla lähdetään yhteistyötä rakentamaan, mutta kyllä se aika nollasta täytyy lähteä sitä keskustelua käymään. On, ja toi on mun mielestä hyvä niin kuin pointti, mikä sä toit esiin, oli just tämä niin kuin Suomi-kuva. Et itsekin olen huomannut sitä, että se on aika niin kuin yltiöpositiivinen ollut viime vuosina, että Suomesta on niin kuin oikeastaan niin kuin aika hyviä näkemyksiä, vaan että ollaan niin kuin teknologisesti kehittynyt kansa ja me tehdään niitä oikeita asioita tällä hetkellä. Ja Suomi on aika helposti monessa tämmöisessä niin kuin tutkimustilastoissakin ollut ykköspalleilla. Niin se on vaikuttanut myös positiivisella tavalla siihen, että miten suomalaisten kanssa voidaan viedä neuvotteluja eteenpäin esimerkiksi. Et meillä on kyllä todellakin se etu vielä tällä hetkellä ainakin käytössä. Kyllä. Se on vaan se, että suomalaisten pienten yritysten pitää olla kohtuullisen järkeviä siinä, että millä tavalla niin kuin investoidaan ja miten lähdetään sitä kansainvälistymistä tekemään. Että se on kuitenkin resursseja vaatii ja silloin se pitää osata valikoida. Että meillä on positiivinen vire ja kysyntää kyllä löytyy, mutta me ei voida lähteä niin yltiöpäisesti joka suuntaan. Ja se on minusta oleellisin juttu on se, että millä tavalla me syödään norsupaloina. Mistä me lähdetään purasemaan. Että onko se sitten niin kuin, Ruotsista, mikä osa Ruotsista esimerkiksi on seuraava, mikä on klassinen tapa edetä, niin sitä joutuu pohtimaan. Ja toinen asia kanssa, jos kun lähdetään markkinoille, niin pohtia sitä, että millä tyylillä mennään. Että pystytäänkö me ihan yrityksen sisällä resursseilla menee se, että tarjotaanko me yhteistyökumppaneita esimerkiksi sieltä tietystä maasta. Että jossain maissa on semmoinen homma, että jos päästä markkinoille sisään, niin sillä pitää olla joku niin kuin lokaali yritys siellä, jonka kanssa sitä yhteistoimintaa tehdään. Eli sekin kanssa, että niin kuin millä tyylillä sinne kannattaa mennä, niin se on ison pohdinnan paikka. Joo, välikäiset strategiat. Ja itselle mun pöydällä on paljon semmoisia, missä on puhtaasti suomalaista teknologiaa ja lähdetään miettimään sitä, että millä tavalla saadaan esimerkiksi sopimusvalmistaja ulkomailta, ottaako se lisenssi ja tekee omalla riskillään niitä asioita, jolloin se on niin kuin, tavallaan passiivista tuloa sille kehittäjälleen. Ja se voi olla joskus järkevääkin, että markkinoille pääsy voi olla vaikeaa tietyissä paikoissa ja tarvitaan ehkä niin isoja investointeja, johon vaan ei pysty saamaan resursseja. Niin silloin voi olla järkevääkin tehdä se sillä tavalla, että tekee vaikka royalty-pohjaisen lisenssisopimuksen sille innovaatiolle. Sparraa vaan kohdemarkkinan tekijä tekemään sitä tuotetta ja sen jälkeen katsoa, kun se menestyy ja nauttii siitä matkasta. Joo, mitä sä oot, Niklas, tällainen niin kuin oman kokemuksen perusteella, niin mitkä sä näet sellaisena niin perustavanlaisena helppoina markkinoina yleensä suomalaisten siirtyä? No joo, se onkin hyvä kysymys. Yleensä sanotaan, että Ruotsin markkina olisi helppo, mutta nehän se ei ihan aina olekaan. Että yleensä se, että vaikka puhuisi sujuvaakin ruotsikieltä, niin Suomen ruotsalla niin ei välttämättä myydä kaikkiin paikkoihin. Eikä se ole mikään sen ihmeempi asia, kun se on vaan jollain tavalla
siitä puuttuu ehkä tietynlainen tämmöinen välitön kiireen tuntu, kun kauppaa tehdään ja silloin se ihan pienikin juttu siinä vaaditaan, mutta tottahan on, että kulttuurisesti tosi läheltä tuo Ruotsi löytyy, että se on samantyyppisiä asioita arvostetaan ja samalla tavalla niin kaupankäyntiä tehdään ja lainsäädäntökin on hyvin pitkälle samankaltaista, että se on siinä mielessä helppo. Mutta ehkä parhaat tietysti tarinat on tulleet itse asiassa omista keisseistä varmaan Kanadan puolelta, että siellä oli tämmöinen isompi lisenssikeissi, joka sitten lähti valmistamaan siellä tuotteita lisenssisopimuksella, niin se lähti vetää parhaiten, mutta yleensä todella usein käydään, totta kai Jenkeistä puhutaan ja Jenkkimarkkinasta, ja se on niin kuin, jos siellä onnistuu, se on onnistuu yleensä niin isosti. Et siinä tietysti on omat riskinsä tällä hetkellä, mutta niitä asioita pitää pystyä hallitsemaan ja voi myöskin toimia sillä tavalla, että niin lisenssikauppallahan voi mennä tullimuuri yli. Kyllä. Joo, itsellä kanssa sitä kokemusta, että monet niin kuin omat asiakkaat, niin ne on nähnyt kanssa potentiaalin niin kuin Pohjoismaissa johtuen just näistä niin kuin kulttuuraalisista samankaltaisuuksista ja voidaan vähän niin kuin hahmottaa, että kohdeasiakkaat on Suomessa tämmöiset tietynlaiset, ne voi olla mahdollisesti Ruotsissa, Tanskassa ja Norjassa, niin se on yleensä ollut semmoinen niin kuin ykkös niin kuin kohde on ollut Pohjoismaat meikäläisen asiakkaalla, mutta mä huomaan myös tuon niin kuin Kanadan puolen kanssa, jos me pohditaan siitä, että meillä on vähän samanlainen kulttuuri omalla tavallaan, vaikka ne on vähän enemmän semmoisia niin kuin amerikkalaishenkisiä, mutta me jaetaan monia semmoisia samanlaisia asioita omassa arjessa kuin kanadalaiset. Esimerkiksi puhutaan ihan luonnosta 4 vuoden ajasta ja ehkä semmoista niin pohjoista mentaliteetistä. Niin siinä on kyllä paljon semmoisia samankaltaisuuksia Suomen kanssa. Yksi semmoinen aika jännä markkina, mihin on pieni iso onnistuminen tapahtui, niin on suomalaisia muotoilutuotteita Japaniin. Et siinä osataan arvostaa tiettyä suomalaista sen estetiikkaa hyvin paljon ja siinä on tällaisia puisia lautasia ja puisia erilaisia esineitä, niin ne veti siellä todella hyvin. Ja se oli jännä siinä tuotteessa oli se, että Suomen markkinat ei vetäneet ollenkaan. Että sitä myytiin jonkun verran Italiassa ja jonkun messujen kautta päädyttiin sitten myymään niitä nimenomaan Japanin. Aika mielenkiintoista ei ymmärretä, miten helmet ja siistit tuotteet tällaista kotimarkkinoilla, mutta muut sitten ymmärtää ja näkee sen kauneuden ehkä. Tämä oli ihan kyllä. Joo, se on kyllä sillä tavalla, että usein kansainvälistymisprosessia kannattaa pohtia myöskin sillä tavalla, että antaa itselle mahdollisuuksia onnistua. Että tässäkin tapauksessa mä väitän, että ei ollut yrittäjän ensimmäinen vaihtoehto lähteä Japaniin, mutta niin vaan, kun oltiin oikeissa paikoissa riittävän monta kertaa niin oikeisiin aikoihin, niin se lähtikin markkina vetämään ja ollaan avoimia ja osataan reagoida. Ja tämä on niin kuin yksi sellainen asia, että me pitää olla siinä ketteriä sen kokeilussa myöskin niin kuin kansainvälistymisen suhteen. Että jos laitetaan hirveän suuret paukut johonkin yhteen markkinaan, niin se ei välttämättä olekaan se, niin sitähän on hukkaan heitettyä investointia. No. Että se täytyy osata pikkasen kohdistaakin ja olla avoin näille jutuille. No. Sitten pienten pilotointien kautta, niin ne kuitenkin sijoitukset sitten siihen tiettyyn markkinatestaukseen ei pakolla ole niin korkeat. Voidaan kokeilla vähän kepillä jäätä välillä. Jos me nähdään, että sitten siellä on oikeasti sitä ottavuutta vähän semmoisella niin kuin secondary-markkinalla niin sanotusti, niin se voi olla ihan järkevää kanssa kokeilla. Mutta tämä ketteryys tässä toiminnassa, niin se kannattaa pitää mielessä ja mieli avoimena kanssa. Suomen markkina on siitä mielessä niin kuin tosi kiitollinen niin kuin lähteä kansainvälistymään. Että ensinnäkin meillä on niin kuin hyvä koulutusjärjestelmä ja meillä osataan niin kuin ymmärretään meidän markkinan pienuus ja myöskin maamme pienuus. Niin Suomesta löytyy tosi paljon rahoitusta kansainvälistymiseen, että sitä varten on Business Finlandin aikanaan luotu, että pienet yritykset saa tukea kansainvälistymiseen. Että sieltä löytyy monenlaista instrumenttia ja monet meidän asiakkaat on tempoa hakenut ja sillähän on kansainvälistä markkinaa lähdetty tunnustelemaan ja kyllä se nyt yleisesti ottaen on niin, että nämä tulee niin kuin vielä moninkertaisena Suomelle takaisin nämä Suomen tekemät investoinnit tämän tyyppisiin projekteihin, mutta se on yksi tapa, millä tavalla kansainvälistytään, että jostakinhan se riskejä täytyy lähteä pienentämään. Jos tässä tapauksessa rahoitusriski on olemassa, niin kyllä Suomesta löytyy instrumentteja, mikä kantaa sitä. No, ja se on mun mielestä tosi hienoa niin kuin Business Finlandin puolelta, että oikeasti panostetaan siihen, että sellaiset kyvykkäät yritykset pääsee kokeilemaan niitä kansainvälisiä siipiänsä niin sanotusti, koska siitä on kuitenkin aika iso hyöty koko Suomen niin kuin kansantaloudelle kanssa, että suomalaiset yritykset menestyy myös sitten niin kuin ulkomailla ja mietitään kaikkia niin kuin
uusien vaikka työpaikkojen saamista, et cetera, niin sillä on kyllä isot kuitenkin vaikutukset. Ja myös se luo semmoista uskoa siihen, että niin kuin suomalaisella yrittämisellä voi päästä pitkälle. Ja siellä on valtavat markkinat, jotka odottaa hyviä yrittäjiä sitten mennä sinne tekemään omaa taikaansa niin sanotusti. Kyllä. Ja kaikki Finnveran lainatkin tähän liittyen, niin kansainvälistymislainat ja muut, niin on kyllä semmoinen kuin instrumentti, mitä moni yritys on hyödyntänyt matkan varrella. Että se, niin se ei ole pelkästään se on yrittäjän omalla riskillä tämä kansainvälistyminen, vaan sitä vähän pystyy myöskin hyödyntämään tämmöisiä julkisia rahoituslähteitä, niin se on todella niin kuin iso asia. Ja sillä tavalla niin kuin pystyy myöskin hyödyntämään niin kuin kokemusta ja asiantuntijoita, kun selvittää asioita. Että jos vaikka itsellä ei olisi välttämättä niin juuri sitä resursseja laittaakaan siihen, mutta se potentiaali kansainvälisen markkinoilla on niin suuri, että siinä kannattaa vähän kokeillakin tiettyjä asioita, ja siinä nämä instrumentit on tosi hyvin. On, ja siis se kaiken lisäksi, jos mietitään sitä, että tietyllä rahasummalla kuitenkin me pystytään mahdollistamaan siihen, että asiakkaat saa juurikin sellaista apua, mitä ne tarvitsee. Että sitä, mitä enemmän sitä niin kuin budjettia niin sanotusti löytyy, niin sitä parempia asiantuntijoita voidaan hankkia näihin tiettyihin osa-alueisiin, missä yritys ehkä ei itse sitten niin vahvoilla, ja ne pääsee itse keskittyyn enemmän niihin ydinprosesseihin ja niiden kehittämiseen ja sen niin kuin myynnin ja markkinoinnillisen asioiden eteenpäin viemiseen. Niin tässä kyllä nämä instrumentit on ollut kyllä todella niin kuin kultaakin kalliimpia. Jos on vähän sillä tavalla, että kumpi googlaa paremmin, minä vai sinä, että Otetaanko testi? Jos ajatellaan, että yrittäjän aika on kuitenkin kortilla, niin se niin kuin vaihtoehtoisesti kustannus silleen, että ei joutu itse selvittelemään ihan valtavasti asioita, niin vaikka se olisi kuinka hyvä ja pätevä, niin kyllä se kannattaa niin kuin tämmöisissä tilanteissa niin kuin ehdottomasti hyödyntää näitä julkisten rahan kautta, niin pystyy näihinkin hyppää sisällä. Kyllä. Ja tuo oli mun mielestä hyvä pointti, mikä sä toit kanssa esiin, niin on just se, että niin kun pystytään niin kun omalla tavallaan säästämään omia resursseja siinä, että otetaan ulkopuolisia asiantuntijoita jeesailemaan näissä asioissa. Että se niin kun loppujen lopuksi se, että kaikki ei tarvitse itse tehdä niin sanotusti. Et kyllä löytyy asiantuntijoita, kun vaan tietenkin osaa etsiä niitä. Mutta se, että apua kannattaa pyytää. Kyllä. Se on just näin. Ja se myöskin se asiantuntijan rooli, niin se voi olla myöskin siihen sparrailevakin, että osaa todella uutta näkökulmaa siihen asiaan, mitä ei välttämättä itse siinä oman työnsä, oman tuotteensa kanssa, niin se tulee helposti vähän niin kuin katsoa liian läheltä sitä. Se on myös se ulkopuolinen näkemys, niin silläkin on jo itsessään lisäarvoa. On, ja sen keskustelun kautta pystytään oikeasti pohtimaan loppujen lopuksi erilaisia niin kuin kulmia, mitä liittyy siihen kansainvälistymiseen. Ja loppujen lopuksi voi olla, että jossain kohti, kun käydään keskustelua, nähdään, että tietyllä tuotteella tällä hetkellä tai palvelulla ei ole kansainvälistä kasvupotentiaalia. Ja me voidaan sitten palata uudestaan sitten siihen kehitysvaiheeseen ja pohtia, että millä kulmalla se saadaan sitten vietyä sinne. Että ainahan me halutaan nähdä, että yritykset pääsee uusille markkinoille, mutta välillähän ne tutkimustulokset näyttää myös sitä, että ehkä ei olla liian tarpeeksi valmiita tällä hetkellä. Ja osataan näyttää sitten sitä kehityssuuntaa, mihin pitää mennä, että missä kohti kannattaa lähteä sitten havittelemaan sitten tuo markkina vaikka uudella ajalla. Se ei ole välttämättä se potentiaali, mitä hankintaa, vaan se voi ollakin myöskin virheinvestoinnin välttäminen. Juurikin näin. Näin se on. Siinä vaiheessa, kun mulle tulee joku asiakas jonkun uuden idean kanssa, niin ensimmäinen, mitä tehdään, niin mä yritän ymmärtää, mistä on kysymys. Se on aina se ensimmäinen askel. Ja usein mä sen jälkeen teen ihan yksinkertaisesti patenttihakuja. Koska haluan tietää, että onko siellä niin sanotusti freedom to operate. Voiko tämmöistä tuotetta oikeasti tehdä? Että kuulostaa tosi hyvältä. Miksi kukaan ei tehnyt sitä aikaisemmin? Ja sitten mä selvittelen, että millä tavalla se sitten tuosta teknologisesta ja patenttipuolesta löytyy vaihtoehtoja. Ja joskus saattaa tosiaan käydäkin niin, että törmätään olemassa oleviin patentteihin ja tämmöistä, mutta miten nyt olet sä törmännyt tämmöiseen, että mennään markkinalle, joka ei ole kilpailu, mutta onkin kilpailu? No joo, monta kertaa ollaan niin kuin kerrottu mullekin, että tämä tietty markkina-alue on tosi potentiaalinen, että täällä ei ole oikeastaan yhtään samankaltaista yritystä. Ja sitten pienellä tutkinnalla ja keskustelun kautta niin ollaan huomattu, että onpas täällä aika montakin itse asiassa. Että se on tullut monelle semmoisella yllätyksenä, että ollaan pintapuolisesti vaan vähän raapastu ja katsottu sitä kilpailukenttää. Mutta sitten kun yhdessä oikeasti päästy tekemään sitä hommia, niin huomattu, että ehkä siellä onkin vähän enemmän sitä kilpailua.
Mutta tässä on aina mukava sitten, kun me huomataan, että siellä on sitä kilpailua, niin sitten me aletaan miettiä just, että mitä asioita me halutaan tutkia niistä kilpailijoista ja katsoa sieltä, että onko siellä jotain tiettyjä todella vahvoja kilpailijoita. Sitten me benchmarkataan yleensä näiden vahvojen kilpailijoiden kanssa, että mitkä asiat niillä on sitten ihan loistavasti verrattuna niihin muihin kilpailijoihin, mitä siellä omalla markkinalla on. Ja me tykätään myös pohtia sitä, että onko se jotain, mitä me voitaisiin ottaa siihen meidän omaan toimintamalliin, kun me lähestytään sitä markkinaa. Kun nämä yhdet on onnistunut tosi hyvin siinä, niillä on vaikka markkinoinnin ja viestinnällinen kulma kunnossa, niin voitaisiinko me itse ottaa jotain itsellemme myös siihen meidän omaan toimintatapaan ja käytetään vaikka markkinoinnissa ja myynnissä sitten niiden oppeja niin sanotusti. Niin tämä on yksi sellainen juttu, mitä me monta kertaa asiakkaan kanssa tehdään, mutta se on aina iso yllätys sitten, kun aletaan tutkia näitä kenttiä. Joo. Mä oon joskus sanonut, että jos ei ole kilpailijoita, niin ei ole markkinoitakaan. Että se vähän näin, että jollain tavallahan se tarve on aikaisemminkin tyydytetty ja sitten lähdetään ihmettelemään. Ja paras tapa ja varmin tapahan oikeastaan onnistua markkinalla on se, että löytää kilpailun markkina, mutta tekee sen paremmin kuin kilpailijat tekee. Joo. Sehän on se varmin tapa. No, ja sitten kun meillä on tiedossa ne kaikki kilpailijat oikeasti, jotka on lähimpiä siellä, niin me pystytään helposti analysoimaan niiden niin kuin vahvuudet ja heikkouden kanssa ja löytää sitten sellainen tapa sille yritykselle, että miten ne voi erottautua niistä positiivisesti. Ja tässä voi olla ihan pieniäkin juttuja, että siellä voi olla ihan sellaisia asioita, mitkä on ihan niin kuin normaalia jokapäiväistä toimintaa meille, miten me toimittaisiin vaikka markkinoinnillisesti ja myynnillisesti, mutta kilpailijat ei osannut hyödyntää sitä, niin ei muuta kuin noita käyttöjä ja ajetaan sinne markkinalle, niin voidaan aiheuttaa pientä hämmennystä. Niin kyllä, positiivisessa mielessä. Positiivisena totta kai. Ihan tähän loppuun haluaisin vielä kysyä tällaista asiaa sulta kanssa, että minkä takia meidän kanssa kannattaisi lähteä tekemään tämmöistä kansainvälistymisprojektia? No, musta se on aika helppo vastaa siihen. Ensinnäkin meillä on osaaminen ja kokemus tämmöistä hankkeesta. Ja suurella osalla yrityksistä ei ole. Sitten toisaalta me tiedetään, miten niitä rahoitetaan, mistä saa niin resursseja tämmöisen tekemiseen. Ja sitten ihan vain yksinkertaisesti meidän kanssa on hauska tehdä duunia. No mun on pakko allekirjoittaa, että kun me joudutaan paljon tekemään yhdessä duunia tässä niin kuin oikeastaan viikoittain, niin kyllä se on pakko sanoa, että kyllä meillä hauskaa ainakin on. Ja asiakkaiden kanssa tuntuu aika hyvin toimeen. Ja toivottavasti se on asiakkaiden puolella näkynyt samalla lailla, mutta kyllä se pakko sanoa, että onhan aika positiivista kommenttia tullut siitä työskentelytavasta, että ehkä se on jollain tavalla vähän freshimpää ja ei ole ehkä semmoista kalkkeutunutta. Niin, no se on just se, että jos on miettinyt konsulttitoimintaa niin perinteisenä niin konsulttitoimintana, että sen tehdään, niin kuin, että tulee toimeksianto, tehdään paperi. Niin, mitä sä sillä paperilla teet? Pointtihan on se, että sä haluat sen markkinalle ja mietitään se ratkaisu, miten sen mennään. Ja se paperihan on se, mikä mahdollisesti tulee sen sivussa, tai miten sitä lähtee sen jälkeen käyttämään. Niin kyllä se prosessi siinä on se oleellinen asia. Ja se prosessi antaa meille niin kuin sekä eväitä että uskallusta, että luottoa siihen, että meidän kannattaa tehdä sitä asiaa. Ja se tulee sen hyvän, mukavan tekemisen kautta. Kyllä. Ja samaa mä näen oikeastaan koko meidän konsultointiliiketoiminnassa, että asiakkaan kanssa yhdessä tehdään juttuja, yhdessä opitaan, ollaan niin kuin samalla aaltopituudella, tiedetään mihin mennään ja totta kai me tehdään kaikennäköisiä konkreettisia tuotoksia sitten juurikin näitä raportaaseja ja muita, mutta se, että meillä on yhteinen ymmärrys siinä omalla matkalla, mitä me tehdään asiakkaan kanssa, että mitä pitää tehdä ja missä kohti ja millä resursseilla, et cetera, niin se tulee aika selkeästi sitten kummallekin osapuolelle sitten tietoisuutta. Mutta hei, Niklas, erittäin paljon kiitoksia. Tästä oli mukava taas jutella sun kanssa pitkästä aikaa. Kyllä.